Moi! Mä olen Tuomo Pekkanen, vihreä kuntavaaliehdokas Tampereella. Tampereella tulisi suojella luontoa ja osallistua aktiivisesti luontokadon pysäyttämiseen. Kaavoitus, metsien suojelu ja kestävä virkistyskäyttö, monimuotoinen kaupunkiluonto ja vehreät asuinalueet lisäävät niin asukkaiden kuin myös lähiluonnon hyvinvointia. Ilmastokriisin ratkaiseminen vaatii meiltä kaikilta yhteistyötä ja konkreettisia tekoja, ei pelkkää puhetta ja korulauseita. Tuetaan ilmastoliikkeen ja asiantuntijoiden kanssa energiansäästöratkaisuja, puhtaiden ratkaisujen kehittämistä sekä hiilineutraalia ja ympäristöystävällistä elämäntapaa. Tehdään kävelyn, pyöräilyn, joukkoliikenteen valitsemisesta helpompaa ja mukavampaa sekä halvempaa. Luontopositiivinen ja hiilinegatiivinen Tampere tarjoaa kaikille terveellisemmän ja turvallisemman arjen. Muista äänestää. Se on moro!